Kuten olen aikaisemmin jo videoissani osoittanut tämän vuoden, että se tulee tuhoutumaan, kun sitä tarkemmin tutkii. Se voidaan vetää henkselit sen yli, koska sillä ei ole minkäänlaisia raamatullisia perusteita. Ensimmäinen maailmansota vaan sattui syttymään silloin. Ja kun tullaan vuoteen 1900, ja mitä tulee sitten tähän vuoteen 1919, niin sillä ei ole minkäänlaista linkkiä olemassa, ei raamatullista profetiaa, ei mitään, että voitaisiin puhua tästä vuodesta, jolloin järjestö sanoo Jeesuksen valinneen ton kanavan, jota se käyttää ruokkiakseen ja antaakseen hengellistä ravintoa. Ei ole olemassa mitään linkkiä, mitään sellaista edes laskukaavaa, niin kuin oli tässä vuoden 1914 tapauksessa. Et ainoa silta, mikä on näennäinen silta, joka on tähän väliin rakennettu, on se, mikä löytyy Danielin profetian selityskirjasta sivulta 301 taulukosta. Se on tämän näköinen. Siinä on mainittu nämä kaikki vuodet. Laitettu niin kuin järjestykseen vuosi 1914. Sitten se tulkitsee Danielin 7. luvun vuodesta 1914 vuoteen 1918. Sitten Danielin 12. luvun jakeen 11. 1290 päivää vedetään tammikuusta 1919 syyskuuhun 1922. Et nämä on hyvin heiveröiset nämä linkit, mitä järjestö on sitten tehnyt. Ja ne perustuu ainoastaan siihen, kun tällä ei ole raamatullisia perusteita, miten me saataisiin varmuus tälle vuodelle, niin se on ikään kuin rakennettu nykyajan tapahtumista, mitä järjestys on tapahtunut. Ikään kuin se todistaisi niin kuin itse itsensä oikeaksi, että tämä vuosi on justiin se vuosi, jolloin Jeesus alkoi jakaa hengellistä ruokaa tämän kanavan välityksellä. Tässä on täydellinen kehäpäätelmä, minkä järjestö on tehnyt. Niin Danielin kirja, kuin sitten taas tämä ilmestyksen huipentumakirjakin, puhuu nimenomaan tästä vuoden 1914 jälkeen tapahtuneista asioista.